Kun Epokkileffa aina lähtee tekemään, niin se on haastavaa saada se näyttämään uskottavalta eikä liian leimatulta. Tässähän on tyylilajina pelkistetty, eli ei ole lähdetty ihan överiksi vetämään sitä hillitöntä kuvio- ja värimaailmaa. Alku pidettiin siinä hyvin farkkumaailmassa, farkkuun ja sinipuna-valkomaailmaan. Sitten lähdettiin sitä väriä runsauttamaan eri kohtausten myötä. Ja oltiin uskollisia Epokille, mutta myös totta kai mennään tarina ja hahmo edellä. Mä lähdin eka ihan tutkia kuvia ylipäätänsäkin, mutta mä tein sen tietoisen valinnan, että mä en esimerkiksi katsonut Kauko Röyhkän nuoruuden kuvia melkein ollenkaan. Ja mä päätin itse asiassa värimaailman ihan aluksi. Pyrin pysymään siinä. Se pitää niinku hahmon hirveän selkeänä. Vaikka tyyli muuttuu ja jos värit pysyy samana, niin se pysyy selkeänä se linja. Eli alussahan on tämä hieman poikkeava tästä farkkumaailmasta, tämä sammaritennari, kulahtanut trikoopusero look. Mutta vaikka mennään sitten tähän viitteelliseen 50-luvun spittari- ja pukuluukkiin, nailonpaitaan, niin värimaailma pysyy sielläkin samana, jolloin se oli helppo pitää hallussa se koko hahmo. Että ja vielä lopussa sitten tuodaan vielä enemmän sitä, kun on päässyt siinä urassa eteenpäin, niin nostatetaan vähän sinne loppuun vielä. Vähän turkiskaulustakilla sun muuta, mutta siinäkin edelleen värimaailma on sitä vihreätä, ruskeata, mitä Väldellä on koko leffan aikana. Niin sillä lailla musta on ollut helppo pitää se hallussa se hahmo. Yhteensä mä laskin jossain vaiheessa, niitä oli 250 farkkua. Minne tahansa sä meet, minkä mä sille voin.